Tämä video perustuu PewDiePien kahteen videoon, mitä se on tehnyt liittyen siihen, miksi ei tee enää pelivideoita ja siihen, että kuinka YouTubessa on tämmöistä forced positivityä, eli semmoista väkisin väännettyä iloisuutta. Jes, ui vitsi, kaikki on isi, creeper, kaikki suojautukaa! Menikö se jo? Just do it! Kyllä te varmaan tiedätte, mistä mä puhun. No nyt kun tää on tämmönen PewDiePie-video, niin käytetään tätä... Oho, mikrofoniakin tässä niinku tälleen, joo. Tiedättekö, kun silloin on aina se mikrofoni, joo. Ihan sama, mennään nyt asiaan. Tää video on suunniteltu niin, että sun ei oo tarvinnut nähdä niitä videoita, eli jos sä et tiedä, mistä puhun, kuka tää PewDiePie on, onko se joku uusi suomalainen liiskauskanava? Ei. Miksi mä koko ajan eksyn aiheista? No ihan sama. Ensin puhutaan siitä iloisuudesta. Moni teistä laittaa mulle snappia, tai IG-kommenttia, tai YouTube-kommenttia, tai ihan mistä tahansa viestiä, että Roni, jotenkin aina se, että sä oot niin positiivinen, sä laitat YouTubeen joka päivä jotain, ja sä oot aina niin positiivinen, niin vaikka mulla olisi vähän huonompi päivä, kun mä näen sut iloisena, niin mustakin tulee iloisempi. Ja se nyt on ihan kiva juttu. En mä sano, että se on missään nimessä huono juttu, mut... En mä oikein saa sanoa. En mä tiedä, onks... Joo, mä oon silleen iloinen niissä videoissa, kyllä. En mä koskaan laita kameraa pyörimään silloin, kun mulla ei oikeasti semmoinen fiilis, että mä voin antaa jotain positiivista tänne internettiin, joka ei varmaan tule teille minään yllätyksenä. Tänäänkin, kun mä heräsin aamulla kello 8, mä olin suunnitellut, että aamusta alkaen mä teen videoita koko päivän läpi, mut sitten mulla oli vaan niin huono olo, kun mä olin vähän kipeä, niin mä päätin, että ei videota. Ja sit kun mä tein videon, niin siinäkin mä olin hyvin selvä siitä, että mulla ei ehkä ollut semmonen paras fiilis. Mä en pomppinut tai tehnyt mitään voltteja. Eli siis, kun ihmiset asuu kaukana toisistaan ja on silleen hellyyden kipeä, että se on tosi rankkaa, kun ei näe sitä omaa boota. Ja kyllä mä oon feikannut. Mä oon tehnyt YouTubeen kohta 900 videota ja sieltä löytyy monta. Missä mä oon feikannut, että wuhuu, tää on niin siistii, coolii, tolleen noin. Kyllä te tiedätte, mistä mä puhun. Ja te myös tiedätte, että moni muunkin YouTubea tekee niin. Ja se ei nyt sinänsä mua haittaa. PewDiePie sanoi aika suoraan, että häntä vähän ärsyttää se, tai ei ehkä ärsytä vaan. Sitä käytetään niinku markkinointikikkana, että sä oot super iloinen aina, mutta sä et oo sit se aito ittes. Ja ihmiset luulee, että sä oot semmonen aina, mutta sitten sä et ookaan. Ja mullekin tulee usein ihmiset sanomaan niinku oikein elämän kaverit, että Roni, sä oot aika erilainen niissä videoissa kuin mitä sä oot oikeassa elämässä. No, minkälainen tää Roni Back on sit oikeassa elämässä? Minkälainen se on? Mä oon aika hiljainen ja outo. Joo. Videoissa mä oon niinku suht äänekäs ja outo. Et ei se nyt hirveän kaukana oo. Mut mä tykkään hiljaisuudesta. Tyhjyydestä. Sen takia mä varmaan pystyn tehdä tätä työkseni, että mä istun kotona yksin koko päivän, koska mä tykkään siitä. Täällä puussa on itse asiassa ihan kivaa. Ja moni teistä varmaan pystyy samaistumaan myös siihen ja varmaan sen takia tykkään musta, että mä en oo semmonen, joka hyppii pitkin kattoja ja sun muuta. Joo, ja tässä oli yksi projekti muutenkin vähän aikaa sitten. Pidetään se nyt ihan nimeltä mainitsemattomana, mutta siinä mä vähän feikkasin semmoista iloisuutta, positiivisuutta. Ja kaikki näki musta läpi siinä ihan saman tien, että Roni, mitä sä oot oikein mennyt tekee? Ja mä myönnän, se oli opetus mullekin. Roni, älä koeta olla mitään kuin juuri sinä itsesi. Ja sen jälkeen mä oon ollut. Mut mä oon semmonen ihminen, että mä mietin ihan liikaa, että missä mä nyt oikein oon. Tai no itseasiassa viime aikoina mä en oo hirveesti miettinyt. Aika jännä juttu, mistähän se johtuu. Mut joka tapauksessa taas mennään pois aiheesta. Mä mietin tosi paljon elämässäni, että onks mä iloinen nyt, oon mä surullinen, mitä mä voisin tehdä, että mä olisin onnellisempi, onks mä onnellinen. Ja itse asiassa tällä hetkellä viime aikoina etenkin mä oon ollut silleen, että mä oon aika onnellinen. Ei mä mitään valitettavaa. Elämässä menee kaikki hyvin. No on jotain semmosia negatiivisia juttuja. No ei nyt oikeastaan edes oo. Kaikki menee hyvin. Everything is good, man. Well, that's nice. Mut usein se menee niin kuin PewDiePiekin sanoi sen videossa, että on joko iloinen tai surullinen. Ei oo mitään välialuetta. No mut usein me ollaan kuitenkin sillä välialueella, mut jos sä sanot, että sä oot sillä välialueella, että en mä nyt oikein oo iloinen, mut en mä surullinenkaan, niin kaikki on silleen, että wow, oot sä masentunut? Siis, pitäisikö sulla antaa jotain masennuslääkkeitä tai jotain, miksi sä et oo iloinen, miksi sä et oo surullinen, miksi sä oot siitä välis? Et sä voi olla siinä välis, ei semmoista oo, ei semmoista ilosurullista oo olemassa. Niin, no, ei kai sitten. Mut se on kuitenkin fakta, että me kaikki ollaan semmosia ihmisiä, että meillä on huonoja ja hyviä päiviä, ja vaikka mäkin vaikutan siltä, että me joka videossa on super iloinen, ja kaikki on niin kivaa ja hauskaa, ja nyt tulee pierovitsi, ootakaa 3, 2, 1. Niin ei se elämä ehkä oo, ja sen takia mä haluaisin myös sanoa, että mullakin on semmosia päiviä, että mä en oo iloinen, tai silleen super iloinen, että kaikki on niin ihanasti kuin mitä mun videot ehkä näyttää tai osoittaa. Moni teistä varmasti miettii niin, että Ronilla on niin iloinen elämä. No itse asiassa kyllä tällä hetkellä on, ei mitään valitettavaa. Ja sit kun puhutaan vielä peleistä, pelaamisesta, etenkin jos sä oot nyt jonkun näköinen koodaaja tai tuleva koodaaja, niin kuuntele tarkkaan, no ei, se puhutaan sit myöhemmin.
Minkä takia mun kanavalle ei tullut enää yhtäkkiä pelivideoita? Roni, sä sanoit, että vaikka sä vaihdat sun kanavan nimen Roni the Gamerista Roni Bugiksi, niin sä pelaat vielä. No, mä pelasin aina silloin tällöin kerran viikossa, kerran kuukaudessa, kerran kahdessa kuukaudessa, ja no, nyt itse asiassa viime kuussa taisi tulla pari pelivideoita, mutta muuta ei ole hirveästi tullut, kun taas ennen tuli tyyli joka päivä, tai no, joka toinen päivä. Kun mennään vuosi taaksepäin, mä tein silloin pelivideoita tyyliin pelkästään. Mä tein videoita joka toinen päivä, ja mä olin ihan puhki. Mä niinku tein joka toinen päivä videon. Ja mä olin ihan silleen, että vitsi, tää on rankkaa, miten mä pystyn tehdä tän kaiken? Mut nykyään sä Roni teet joka päivä videon, ja tuntuu siltä, että sun matsku on paljon parempaa, niin miten sä nykyään pystyt jaksaa niinku paremmin? No, totta kai mä oon kehittynyt sisällöntuottajana, mä ainakin haluan ajatella sillä tavalla. Mut niinku PewDiePiekin sanoi, niinku mä pelasin niitä pelejä, mä olin pelkästään sen pelin vallassa. Mitä siinä pelissä tapahtui, se oli se, mitä tuli tapahtumaan. Kun taas kun mä teen vlogin, niin se avaa mulle vaikka mitä mahdollisuuksia, mitä mä voin viihdyttää teitä. Kuten vaikka mä olin mökillä tossa, ja mä päätin, että mä teen jonkun maideen tästä päivästä tai parista päivästä. Mä laitoin GoPron kiinni koiraan. En mä voi samaa juttua tehdä missään pelissä. Ja mulla oli siis koko maailma tarjolla. Mulla on nykyään drone. Vaikka kuinka monta kameraa, mä voin tehdä mitä mä haluun. Mä voin keksiä vaikka kuinka tyhmän idean ja tehdä sitä videoon. Ja varmaan moni teistä tykkää siitä. Mut kun mä pelaan peliä, niin mä pelaan sitä peliä ja toivon, että siinä tapahtuu jotain hauskaa. Ja sit jos ei tapahdukaan, niin mitä mä sitten teen? Sitten ei vaan tuu videota. Mä pelasin nyt peliä 3 tuntia ja siinä ei tapahtunut mitään hauskaa. Ja... niin. Paitsi jos. Entä jos mä siinä pelissä on silleen, että oh my god, kattokaa mitä tapahtui. Ei vitsi, mitä mä löysin. Tuli puukko keissistä. Jos mä oon tälleen, niin sit kaikki on silleen wuhu! Roni, tää on hyvä video, koska sä silleen reagoit tosi vahvasti. Oli munkin niitä aikoja, kun mä tein semmosia videoita. Ne mun pelivideot oli just semmosia, että mä reagoin erittäin vahvasti, feikisti. Koska se oli sitä viihdettä, ja sille oli pakko tehdä. Koska muuten se video oli aika tylsä. Jos mä olin siinä videossa vaan silleen, että joo, ei tää peli nyt hirveen hyvä itse asiassa oo, että pitäisköhän tästä julkaista mitään. Ja oikeesti mä oon tehnyt tosi paljon pelimatskuu. Mennään pari kuukautta taaksepäin, niin mä kuvasin varmaan 10 tuntia esimerkiksi My Summer Car-peliä, mutta se oli niin tylsää, mä en saanut siitä mitään irti. Niin mä pelasin sitä 10 tuntia ja mä en saanut siitä minkäännäköistä videota ulos, koska se oli vaan niin tylsää, se matsku. Se voi johtua siitä, että mä en enää ole hirveästi pelaillut muutenkaan. Niin kuin PewDiePiekin sanoi siinä sen videossa, niin se haluaa kokea muitakin juttuja kuin pelkkää pelaamista, koska koko nuoruus meni siihen, että pelas, ja mulla on vähän ehkä sama juttu ollut. Jännä, että meillä on mennyt aika samalla tavalla tää meidän niin kuin ajatuksen kulku. Toisaalta se on mua 4 vuotta vanhempi, että onks mä henkisesti vanha, epäilen. Mut miksi mä en oo pelannut videoilla, miksi mä en oo pelannut muutenkaan, johtuu siitä, että mä haluan kokea tässä elämässä jotain muuta kuin sitä pelaamista. Mä oon pelannut mun mielestä ihan liikaa jo valmiiksi, niin mä haluan kokea jotain muuta. Mä haluan kokea muita juttuja. Mä oon nyt varannut matkoja vaikka minne. Mä oon menossa tyyli joka kuukausi johonkin maahan seikkailemaan. Ota vlogikameran mukaan ja kautta mitä tapahtuu. Vaan koska se on siistii luoda semmoista matskua. Ja mä oon itekin huomannut, että sit kun mä lopetin pelivideot, niin yhtäkkiä mun kanava oli vaan silleen... Yhtäkkiä tilaajia tuli ihan sairaasti, ja mä väitän, että suurin syy oli se, että mä lopetin pelaamisen ja päätin alkaa viihdyttäjäksi, jos se on joku ala, ammatti, tyyli. Mut mä veikkaan, että minkä takia mulla nyt on 200 000 seuraajaa YouTubessa, johtuu aika lailla siitä, että mä en feikkaa enää. Mä oon ihan aito. No okei, kyllä mä nyt vähän feikkaa. Kun mä aloitan jonkun My Day-video, niin totta kai mä oon paljon energisempi kuin mä normaalisti oon. Mut se johtuu siitä, että mä haluan, että mä oon energinen. Mä haluan, että tapahtuu jotain hauskaa. Mä toivon, että tulee hauska päivä ja mä haluan myös jakaa sen teille. Niin silloin mun mielestä se on niin väkisin väännettyä kuin taas se, että ui vitsi, case openingissa tuli uusi puukko, uuhuu! No jotkut voi iloita siitäkin, en mä tiedä. Ja nykyään mä teen pelivideoita vaan seuraavanlaisista peleistä. Se pitää olla hauska. Nopeatempoinen, suht lyhyt, tai silleen, ettei siinä ainakaan mitään hirveän tarinapainotteista ole. Kiinnostavan näköinen ja erittäin hauska. Jos se on hirveän virallinen peli, niin ei mua kiinnosta. Mä tein varmaan 1 videon GTA Vitosesta, ja mä varmaan kuvasin sitä 20 tuntia, mut se ei ollut vaan hauskaa. Kaikki pieruääniefektit ja se, että yhtäkkiä muuttuu lehmäksi kesken kaikki. Kaikki tommoset jutut on paljon hauskempia katsottavana ja reagoitavana. Tää on enemmän reagoimista kuin pelaamista tää YouTube nykyään. Se on tää summarum tälle videolle. Tässä ei varmaan ollut mitään järkeä tässä videossa, mutta kunhan pääsin puhumaan, niin kaikilla oli kivaa. Vai mitä? Click that like button if you liked. We will see in the next video. Bye bye! Ja tässä on 2 videota, mitkä varmasti kiinnostaa teitä. Ja tässä keskellä on vielä Roni Bugin vaatekauppa.
jos haluatte mennä katsoa sieltä jotain kivoja vaatteita, kledjoi näihin kylmiin talvisiin keleihin, mitä mä selitän, moi!